Tervetuloa tässä kanavalle. Tänään tehtäisiin tämmöistä italialaistyyppistä focaccia-leipää. Tai tuommoista pannuleipää. Tai pikemminkin tänään tehdään tuo taikina ja huomenna sitten paistellaan tämä varsinainen leipä. Tätä reseptiä on itse tullut tehtyä aika monta kertaa. Tämä on peräisin tuosta Netflixin telkkarisarjasta. On helppo tehdä ja tullut maukasta tämmöistä focaccia-leipää. Mutta katsotaanpas nyt, miten tämä taikina tässä tehdään ja miten sitä kannattaa sitten jatkojalostaa. Eli aloitetaan tämä taikinan tekeminen sillä, että laitetaan kippoon 6 desiä vettä. Tähän veden sekaan ripotellaan puoli teelusikkaa kuivahiivaa, sekoitellaan vähän ja ruokalusikka hunajata. Nämä olisi tarkoitus saada tuohon liukenemaan tämä hunaja. Voikaa tässä sokeriakin käyttää. Se varmaan jonkun lajissa tuossa sullaa tuohon joukkoon. Eli tähän vesihiiva hunajaseokseen lisätään sitten 800 grammaa jauhoja. Mulla on tämmöistä leipäjauhoa tässä, puolikarkeata vehnäjauhoa. Se kipataan tuohon. Ja tähän ripotellaan sitten tuo suola sille sekkaan. Mulla on tuossa tuommoinen 15 grammaa suolaa nyt siinä. Ja laitellaan se tuohon sekkaan ja sekoitetaan vähän, niin se on tuossa jauhon kanssa sekaisin. Toki vähän jauhoista riippuu, että mitenkä hyvin tämä sekoittuu ja mitenkä paljon se jauho imee vettä. Mulla on käytössä tämmönen Kinnusen mylly vehnäjauhoja. Nuo on melkein parhaita vehnäjauhoja, mitä on näissä leipähommissa itse käyttänyt. Ja kun se rupeaa melkein sekaisin olemaan niin kuin näyttää, niin kipataan siihen tosiaankin puoli desiä ruokaöljyä. Mulla on ihan tavallista tämmöistä kotimaista rapsi- tai rypsiöljyä jompaa kumpaa. Tuo oliiviöljyä on alkuperäisessä reseptissä, mutta minä nyt laitan tätä, kun sattuu olemaan kaapissa. Ja sekoitellaan tätä vähän enemmän vielä sekaisin. Tätä ei tässä vaiheessa tarvii niin vaivata varsinaisesti, mutta tarkoitus vaan saada, että ainekset on sekaisin. Pyörätään sitten vielä käällä muutaman kerran tätä sekaisin, niin menee tuo öljy tuonne joka kohtaan tasaisesti. Mutta ei tässä tarvittaa vaivata vielä tämän kummemmin tässä. Tuommoinen juttu riittää. Sitten kelmupielle ja jääkuoppi. Sitten kun on kelmupiellä, niin siirretään se tuonne jääkuoppiin. Ja minä sitten annan se yö yli olla ja aamulla otan se tähän huoneen lämpöön kohoamaan. Eli nyt tuo taikina on tuossa päivä ollut lämpimässä ja kohonnut ihan riittävästi. Ja nyt se laitetaan sitten tämmöiseen vuokkaan tai isolle pellille. Ja tähän vähän öljyä sekkaan. Semmonen 2-3 ruokalusikallista riittää. Ja sitten levitellään tätä taikinaa tässä tähän pellille. Se ei välttämättä heti kun se on kipattu niin leviä tuohon kokonaan laitoja myöten. Mutta kokeillaan muutaman minuutin päästä uudestaan sitä vähän levitellä, niin se vähän levähtää, niin se leviää tuohon paremmin. Kunhan tuo taikina ollaan saatu tuohon pellille leviteltyä, tehdään siihen pieniä kuoppia ja sitten kaivataan tämmönen suolaliemi niihin kuoppiin. Eli suolaliemintä varten tarvitaan 0,8 desiä vettä ja 1,5 teelusikkaa suolaa. Nämä kipataan tuohon ja sekoitellaan, että se liukenee tuo suola tuohon ja sitten se on valmis. Eli nyt kun se on levitelty tämä taikina kokonaan tähän pellille, niin otetaan sormilla tuommoisia reikiä tähän tai tuommoisia koloja. Painellaan tähän koko taikinaan. Se onnistuu vähän tälle vinoittain työntää sormilla niin paremmin. Ja sitten kipataan tuo suolaliemi varovasti tähän pielle. Se näyttää tässä vaiheessa ihan kauhealta hommalta, kun tähän leipätaikinan pielle lyydään vettä ihan järjetön määrä. Mutta 0,8 desiä tosiaan vettä ja siinä on suolaa se 1,5 teelusikkaa. Mutta tämän kun annetaan olla tuossa semmoinen 45 minuuttia, niin sepä neste tuosta häviää, se immeytyy tuohon taikinaan ja sit sitä saadaan tosi hyvää paiston jälkeen rappea pinta ja siinä on kiva suola ja tähän sitten vähän yrttejä lisäksi vielä, niin tullapa hyvää eväs. Noniin, nyt annetaan se olla, ei hirveästi heilutella sitä, niin sitä pääsee immeytymään. Uuni laitetaan tässä vaiheessa lämpimään. Uuniin laitetaan tommonen
pizzakivi pohjalle, niin se antaa vähän enemmän lämpöä sinne. 235 astetta, että se uuni on varmasti lämmin, kun se tämä leipä sinne lykätään sitten. Ja tosiaankin tuon leivän päälle laitetaan sitten tommosia vähän yrttejä, mulla on rosmariinia ja tinjamia, pilikotaan nämä pieniksi tuossa. Tähän voipi tuohon leivän päälle laittaa oliiveja ja aurinkokuivattua tomaattia ja miksei siihen voisi vaikka laittaa kinkkua tai pekonia tai pepperonimakkaraa tai jotain semmoista, mikä nyt maistuu hyvältä ja kestää pitkää puolen tunnin paistoaikaa. Nämä yrtit on hyviä, on taas semmoisen kivan mausia. Lisäksi laitetaan näitä yrttien kanssa vähän suolakiteitä siihen päälle. No niin, nytpä tuo rupeaa olemaan taikina tuossa ollut aikansa ja sittenpä siihen laitetaan vähän yrttilöitä pieleen ja pikkusen ripoteltaan suolahiutaleet. Ja sitten laitetaan uuniin 235 astetta ja lyydään 25 minuuttia ensin siihen ja sitten nostetaan vähän se korkeammalle sitä ja vielä vähän pintaa ruskistellaan semmoinen 5 minuuttia. Mulla on tuolla tosiaan tommonen pizzakivi vielä alla, eli lyydään topelti siihen pizzakiven päälle suoraan, niin se sopii siitä vähän pohjalle nopeammin lämpöä. No niin, otetaan nyt uunista ulos tuo eväsi. Laitettiin tuo uunista otettu leipänen tuohon ritilän päälle ja nyt sitten vähän oliiviöljyä lykätään tähän pintaan. Sitä voi tälleen ruiskutella tästä pullosta ja sitten vähän sutilla vähän pyöräätellä siitä. Annetaan se nyt jäähtyä siinä vähän aikaa, sitten leikellään palasiksi ja ruvetaan maistelemaan, että miltä tämä eväs sitten maistuu. No niin, milläs tämä nyt sitten maistuu? Pistäis maistelemaan tässä. Mikä tämä on tämmöistä aika kuohkeata tämä leipä. Ja rappea pinta ja tuo oliiviöljy antaa kivaa tuoksun tuohon. Ja maistetaan. On tämä yhtä hyvä kuin aina ennen. Eli kyllä suosittelen tätä reseptiä, kannattaa kokeilla. Tulee tosi hyvä tämmönen leipänen tästä. Minä jatkan tässä syömistä ja me nähdään sitten taas seuraavan videon parissa. Ja kiitokset vielä kerran kahtelusta. Moi moi!